Haasta mut oikeuteen, mä oon Ville Vallaton. Mitä tässä sit pitäis muuttaa? Ei oo mahdollisuutta muuta kuin makaa sohvalla. Vai onks tän mielestä suuttaan? Jos haluat tehdä vaikutuksen mihin tahansa tässä hetkes, niin kerää ittees, kato peliä, ala tekee. Koska puheita on usein liikaa versus tekeminen. Moni jättää tekemättä, koska niillä on aina syy sille. Tosi hyvä syy ois tää kirjoittaminen lopettaa, kun väittää itselleen olemassa liian paska kirjoittaa. Mut jos haluat jotain, niin sun täytyy taas se tajuta, et kaikella on hintansa, tasa-arvo pitää pintansa. Koska haluta järkyttää sun tunteita siihen suuntaan, et aina tiedä itekään mitä teet, se tulee puun takaa. Mut näit sanoja, mä voin sairassa kehossani kotosalla rustata. Kun multigenre artistia ei niin vaan huslata puskasta. Pakko painaa hommi, jos aiot joku hiekasta nousta. Koita muistaa, et joskus pyristely vaan pahentaa asioita. Sit kun sulla alkaa liian tyhjä olo, se on kukaan niin kolo. Voihan pikkumestä oloista Ash ajeltikin koko kansan pololla. Paitsi meikät paso mobiili olikin golf-variantti. Voin opettaa, et hyvä ja käypää tarkoittaa kurantti. Ei sun tarvi kun lopettaa haluaminen, niin se rauhoittaa sun mieleen. Se rauhoittaa sun mieleen. Ei sun tarvi kun lopettaa haluaminen, niin se rauhoittaa sun mieleen. Se rauhoittaa sun mieleen. Verbaalinen kynä on